No niin, kiitos Ari mukavasta avausesittelystäsi. Tulin tänne Parikkalaan, Parikkalan messuille, koska tiedän, että Sanna ja kumppanit ovat täällä tehneet kovasti töitä tämän perinteikkään tapahtuman palauttamiseksi taas Parikkalan ohjelmakartalle. Ja ei harmita yhtään, on tosi mukava olla hyvässä kelissä täällä. Söin äsken tuossa juuri savustettuja muikkuja ja kävin tutustumassa tuottajatorin tarjontaan. Ja hyvää musiikkia saa kuunnella ja ennen kaikkea täällä on paikalla paljon iloisia karjalaisia sekä ihmisiä muualta Suomesta. Todellakin äänessä oli Etelä-Karjalan maakuntahallituksen puheenjohtaja, kansanedustaja Jukka Kopra ja todella hienoa, että meidän maakunnan päättäjät, kansanedustajat ovat runsaslukuisesti täällä paikalla. Tuossa äsken pongasin, niin havaitsin ainakin 6 meidän maakunnan kansanedustajaa olevat täällä paikalla ja kansanedustajat ovat omien taustaryhmien puolueiden osastoilla. Täällä tuolla yläpihalla on keskustan ja sosiaalidemokraattien osasto ja Parikkalan Kirjolan hallissa on sitten kokoomuksen ja kristillisdemokraattien osasto. Siellä voi tavata kansanedustajia ja jututtaa heitä päivän aikana. Todellakin hienoa, että Jukka Kopra olet täällä tänään ja tuota vielä saat loppukevennyksen tähän. Kiitos Ari. Ja todellakin haluaisin sanoa kaikille sen, että nyt kun meitä kansanedustajia täällä liikkuu, niin ottakaa rohkeasti hihasta kiinni ja tulkaa juttelemaan. Itse olen tänään käynyt jo monia hyviä keskusteluja parikkalalaisten kanssa, muun muassa Parikkalan rajanylityspaikasta ja erilaisista biohankkeista, joita täällä on vireillä. Ja kyllä itse koen, että nämä ovat todella antoisia juttutuokioita. Ja tulkaa juttelemaan. Ja ei pelkästään minun kanssa, mutta myös muiden kansanedustajien kanssa. Ja kaikille oikein hauskaa viikonloppua ja hyvää messuilua. Kiitos. Kiitoksia Jukka Kopra ja tämä evästys Parikkalan rajanylityspaikasta. Jukka omalta osaltaan vie eteenpäin kaikille kansanedustajille Suomen maassa. Parikkalan avataan kansainvälinen ylityspaikka mahdollisimman nopeasti. Hyvää messupäivää maakuntahallituksen puheenjohtajalle.